Miksi pyrit mepiksi? Miksi pyrin? Olisiko se vastaus myös muualla Euroopassa lisätä ydinvoimaa? Kyllä mun mielestä joo. No, en mä nyt siis... What do you think needs to be done? I think it's important to do something about it. Can you be more specific? Something laws about EU. Mä en ihan tarkkaan näitä lakipykäliä tunne, mutta Pourquoi voulez-vous devenir un parlementaire? Moi. L'Union européenne. Pourquoi? Je veux voir je pense que je veux déduire pour la démocratie. Kaikkien keskusteluissa mun täytyy olla tosi isossa tsempissä, että mulla ei ole siitäkään hirveästi kokemusta. Ne, mitkä on ollut, niin on ollut koulussa. Olen saanut tämän puolueen perustamisen tehtävän Jumalalta ihan suoraan. Je veux... Excusez-moi, je veux voir quelque chose de Union d'Europe. Why would you be the best candidate? Yeah, because I am the candidate for Independence Party in If you Finland. would choose one committee in the parliament, what committee would it be? Of course, I don't know very exactly now because I have not been there, but anyway, near me is what should I say? Mihin oikein tähtäät sitten politiikassa? Mulla on kaikki vähän auki. Mä haluan vaan kokemusta kokeilla. Qu'est-ce que des choses qu'on ne peut pas voir là? Je veux voir aussi les choses. Voi. Okei. erotaan EUsta. Niin, mutta miten hankkisit kannatusta näille ajatuksille? Jos olisi rahaa hirveästi, niin se olisi helppoa, mutta kun jos ei ole, niin miten silloin? Rahalla saa kuvia lehteen joka paikkaa. Europarlamentissa mihin poliittiseen ryhmään? Mitäs niitä nyt oli? Oikealle, vasemmalle, keskelle? Mä en ole hirveästi perehtynyt noihin, että mitkä on ne oikea ja vasen, mutta mielellään ehkä keskellä. Se on semmoinen poliittinen keskitie. Kuinka vakavasti pyrit mepiksi? Totta ihmeessä. Eri puolilla Eurooppaa. Kyllä. Ja kansanäänestyksen lisää. Mikäli maakuntiasukkaat niin haluavat.